Tällä ei kyllä nyt ajeta ihan ammattilaisen arviointi. Otetaan jousta, eikö takaharppa. Siinä. Aina pyöritään, mun sormet on välissä. Joo. Ei tarvitse enää. Eikö mä otin väärää? Mä oon purkanut puolen mopun. Jätkä yrittää vieläkin yhtä ruuvia. Tää on väärän kokoinen. Tääkin on väärä. Tän takia mä tuun Aleksi aina tänne tekemään näitä mun mopojuttuja. Mun ei tarvii itse tehdä mitään. Mä voin helpottaa. Niin. Nytkin sä helppaat mua vähän. Oi! Johan lähtee. Mä saan. Tää vieläkin. Niin kun joku on oikeesti joskus omistanut mankin, se on se, että ei se penkin purkaminen ole näin vaikeaa. No tuo penkin vois kyllä ottaa aikaa yhtä. Niin. Mä rupaan ottaa takaa-arengasta. Penkki narua kiinni. No, mitä iloa? TFR. Tää on yhden hieno. Ootko lihavalla mitä ostaa? TFR Pro. Tähän näyttää nyt paremmalta, kun tässä ei enää niitä osia. Jääkki. Mennään. Niin se meni. Metallilla kiinni. Tässä on. Nyt täältä näyttää semmoilta kisamankilta. Tästä. Ei vittu. No. Et arvaa mitä. No. Sä tiedät. Siellä on 10 ruutia. Ei. Oho. Pahempaa. Se on roiskiläppää kunnon merkki. Se on Mersun roiskilla. Ei perkele. Kato. Venä. Älä kato. Älä kato. Se on Mersun roiskiläppä. Oi jumakauta. No. Näet sitä kaverilta. Mersun roiskiläppä. Otaks mä tästä rastaa irti? Otan mä. Joo. Tällä ei kyllä nyt ajeta ihan ammattilaisen arviointi.